riehuu kaikkialla. Monen torpan ovella se nytkin karjahtaa. Ja kyllä se sopii, mutta lataa tauti. Ei saa ladatakaan, että ihan niinku sillä yhdellä... Pitää ostaa sen verran iso akku. 20,000 milliä. Kyllä tolla ton kison on. Eikä se katolle tulla tää aseen kuin. Eikä varma. Ei oo epäilystä. Lame! Nyt tuli oikein kunnon lame. Voisi itsekin vetää. Nyt on hyvä lini. Jäätävä hyvä lini. Tommosta lameilua vitsi et kattella. Nyt menee. Ei jää nyt tohonkaan kiinni. Ei! Yeah.